täydennyskoulutuswebinaariin. Ja tämä on Luma-keskuksen kemian opettajan koulutuslaitoksen webinaari. Ja tänään käsitellään alakoulun kokeellisuutta ja erityisesti välineitä. Ja siellä onkin jo useampi kuuntelija ja tosiaan chattiin saa laittaa kysymyksiä ja ensiksi puhun hieman tästä alakoulukokeellisuudesta ja sitten vastaan lopuksi niihin kysymyksiin. Eli sinne voi jo rupea kirjoittelemaan niitä kysymyksiä ja vastailen niihin sitten. Ja siellä itse asiassa kysyttiinkin jo, että saako ala-asteella käyttää kemikaaleja kokeellisissa töissä. Ja nyt näettekin, kun olen laittanut tuohon kalvolle joitakin näkökulmia siihen opetukseen. Eli työturvallisuudesta tietenkin on muistettava, että vaarallisia aineita, haitallisia aineita ei oppilaille voi antaa. Ja monessa koulussakin on tehty niin, että on käytetty ihan tämmöisiä keittiökemikaaleja. Esimerkiksi ruokasoodaa, etikkaa, tällaisia aineita, mitä oppilaille sitten voi antaa. Ja jos käyttää semmoisia aineita, mitä oppilaille ei voi antaa, missä on vaikka joku varoitusmerkki, niin opettaja voi sitten demonstroida niillä halumiaan töitä. Ja joissakin töissä tarvitaan vetokaappia, että niiden käyttöä täytyy sitten miettiä tarkemmin. Ja parhaat mahdollisuudet on varmaan semmoisessa koulussa, missä on esimerkiksi yläkoulu siinä yhteydessä, jos pystyy heidän tilaan käyttämään. Mutta tavallisessa luokkahuoneessa pystyy kyllä tekemään useammanlaisiakin kokeellisia töitä ilman haitallisia kemikaaleja. Suojavarastuksesta sen verran, että meillähän täällä on laboratoriotakit käytössä ja suojalasit silmillä, mikä olisi suositeltavaa myös siellä koulussa. Ja erityisesti vaatteiden suojaamisen takia, koska on ei ole haitallisia aineita kuitenkaan käytössä. Että esimerkiksi jossain koulussa on käsityöopettajan kanssa yhteistyössä tehty sitten oppilaille tämmöisiä takkeja tai essuja, mitä he on sitten hyödyntänyt. Ja ennen kuin mennään niihin töihin, niin haluaisin puhua teidän kanssa hieman siitä, että miksi niitä kokeellisia töitä ylipäänsä tehdään siellä. Monet opettajat sanoo, että käyttää motivaation takia, että oppilaat on kiinnostunut tekemään niitä kokeellisia töitä ja innostuu siitä kemian opiskelusta, että se motivoi, että pääsee itse käytännössä kokeilemaan juttuja. Tärkeää on myös se, että mitä niistä oikeasti opitaan, että miten niitä ajattelutaitoja pystyy kehittämään tekemällä niitä kokeellisia töitä. Ja tällöin ei välttämättä tarvitse olla mitään kauhean monimutkaista. Kemiahan on joka paikassa meidän ympärillä, ihan keittiökemikaaleissa. Kemikaaleja käyttämällä pystyy sitä kemiaa opiskelemaan. Ja toinen kysymys on sitten, että miten niitä kokeellisia töitä olisi hyvä tehdä siellä alakoulussa. Ja siellä tulikin itse asiassa nyt kysymys, että kuinka paljon niitä kokeellisia töitä yleensä siellä alakoulussa tehdään. Ja jonkun verran on tehnyt semmoista kyselytutkimusta. Keskimäärin opettajat tekevät niitä suhteellisen paljon. Eli esimerkiksi jos on yksi oppitunti viikossa kemia, niin siinä saattaa olla kokeellinen työ silloin kullakin opetuskerralla. Jonkun verran vaihtelua tietysti, ja jotkut opettajat on sanonut, että he ei tee, koska heille ei ole tarvikkeita eikä tiloja kokeelliseen työskentelyyn. Eli aika paljon vaihtelee kouluista sitten tämä. Eli mitä sitten, jos koulussa on vähän resursseja, niin miten niitä välineitä sitten valitaan? Ja sieltä kysyttiinkin, että millaiset resurssit niillä alakouluilla on kokeellisen työskentelyyn. Ja sama kuin niissä että kuinka paljon niitä tehdään, niin on myös vaihtelua siinä, että jossain koulussa on hyviäkin mahdollisuuksia, etenkin jos on yläkoulu siinä yhteydessä, tai jos pystyy tekemään paljon yhteistyötä toisen opettajan kanssa, että saa yhdessä hankittua tarvikkeita, ja toisissa on sitten todella tiukilla kyllä ollut resurssit, että on aika vähän saanut sitten ostettua tarvikkeita, että aina pikkuhiljaa sitten jotakin.
Ja nyt tänäänkin puhutaan siitä, että mitä sitten, jos niitä tarvikkeita on vähän, niin mitä sitten kannattaa tehdä. Ja nyt mä oon koonnut tähän esimerkkejä, että minkälaisia töitä esimerkiksi voi tehdä tiettyihin opetussuunnitelma-aiheisiin liittyen ja mitä välineitä siihen sitten voi käyttää. Eli esimerkiksi jos otetaan oppitunnin aiheeksi vedenpuhdistus, niin mitä välineitä siihen tarvitaan. Varsinkin nyt tähän vuoden aikaan ja keväälläkin on mukava tehdä semmoinen työ oppilaiden kanssa, että mennään esimerkiksi ulos. Otetaan sieltä jotain luonnonmateriaaleja, lehtiä, kiviä, heinää, mitä oppilaat sitten keksivätkin käyttää. Ja tehdään niistä semmoinen vedenpuhdistuslaite. Eli muovimukkiin voidaan puhkoa reikiä esimerkiksi hakaneulalla. Laitetaan sitten sinne niitä luonnonmateriaaleja ja sitten koitetaan jotain luonnonvettä tai opettajan jostain tuomaa liastamaa vettä. Sitten sillä putsata ja sillä voidaan sitten miettiä, että minkälaisia aineita tämmöisellä suodatuksella pystyy erottelemaan. Eli siihen ei tosiaankaan hirveästi tarvitse juuri mitään muovimukeja, jos jostain löytyy ja joku neula, niin sillä tämmöisen kokeellisen työn pystyy hyvin tekemään. Ja toki sisälläkin samalla tavalla pystyy tämän tekemään, että ei ulos, ei ole välttämätön mennä sitä työtä tekemään, kunhan niitä tarvikkeita sitten vaan hakee sieltä. Toinen esimerkki on tämmöinen, että tutkitaan pintajännitystä. Sen voi tehdä ihan niin, että ottaa mukiin vettä, ripottelee sen pinnalle jotain hienojakoista ainetta, esimerkiksi vaikka valkopippuria, kanelia. Ja sitten kun tökkää sormen siitä läpi, niin huomaakin, että kappas se sormi ei kastukaan. Ja siihen riittää nyt, kun hankkii sen jonkun hienojakoisen aineen. Esimerkkiin 3 on koonnut erilaisia vaihtoehtoja, miten voisi happoja emäksiä käsitellä. Se on nyt tämmöinen syventävä aihe. Eli jos nyt valitsee käsitellä happoja emäksiä ja haluaa tehdä niistä jonkun kokeellisen työn, niin tuossa on semmoisia esimerkkejä, mitä hyvin oppilaat voi ihan hyvin turvallisesti käyttää ja mitä on sitä aika helppo myös hankkia. Eli happona voi käyttää mitä tahansa hedelmämehua, hunajaa, se on myös lievästi hapanta, pH on 5, ihan etikkaa. Sitten voi tutkia esimerkiksi kolajuomia, maitotuotteita, jotka ovat myös happamia. Koulun pihalammikosta voi ottaa vesinäytteenä tutkia, mikä sen happamuus on. Emäksinä voi käyttää jotain laimeita pesuaineita, ruokasoodaa, puun tuhkaa, mikä on myös hyvin emäksistä, ja se on aika kiinnostava koe itse asiassa. Puun tuhkan happopitoisuutta, emäspitoisuutta tutkia. Indikaattorina voi käyttää tämmöisiä luonnonindikaattoreita, punakaalia, mustikkaa, ruusunterälehtiä esimerkiksi tai jonkun muun punaisen kukan terälehtiä, teetä, punajuuria, puolukkaa, raparpelinkuorta, mustaherukkaa, eli niitä löytyy tosi paljon erilaisia. Ja eri indikaattoreilla on hieman erilaiset ne värit, eli se on aika kiinnostava itse asiassa katsoa, että minkälaisia eri värejä voisi saada aikaiseksi eri indikaattorien kanssa. Ja tämmöisen indikaattoriliuoksen valmistaminen on aika yksinkertaista. Punakaali esimerkiksi ostaa kaupasta punakaalia, pilkkoo sitä esimerkiksi saksilla vähän pienemmäksi, kaataa päälle kuumaa vettä, hanakuumakin käy, vielä parempi jos on vedenkeitin käytössä, että keittää kiehuvaa vettä ja sitten voi myös, jos haluaa oikein intensiivisen värin, niin keittää sitä punakaaliliuosta. Mutta jos ajatellaan, että ei ole edes vedenkeitintä tai kuumennuslevyä, niin voi ottaa hanakuumaa vettä ja kaataa sitä sitten punakaalin päälle ja sitten siitä kaataa sitä saatua indikaattoriliuosta. Ja nyt jotain välineitä on myös tuohon laittanut, että mitä muuta tarvitaan. Muovilusikoita voi käyttää. Muovipipetithän olisi parhaita siihen pipetoimiseen, mutta esimerkiksi pillistä pystyy tekemään tämmöisen pipetin. Siitä ei tasan yhtä pisaraa saa, mutta oppilaiden kanssa voi vaikka sopia, että yksi semmoinen pillistä tuleva määrä on se määrä, mitä halutaan sieltä tulevan. Muovimukeja tämmöiseen tarviin ja sitten
jos koululla on mahdollista, voi tilata tuommoisia kennolevyjä, eli löytyy, kun googlettaa kuoppalevy nimellä. Ja ne on tosi käteviä siitä syystä, että niihin saa tosi pienen määrän ainetta, ja näin säästyy tarvikkeita. Eli kun tilaa semmoisen, niitä tulee aika iso määrä sitten yhdellä tilauksella, mutta suht edullista on kyllä niiden tilaaminen. Jos haluaa, niin näistä suodatinpaperilla pystyy tästä indikaattoriliuoksesta valmistaa omaa pH-paperia, tai sitten voi ostaa ihan pH-paperia ja sillä sitten tutkia noita happamuuksia. Neljäntenä esimerkkinä on kaasut. Ja nyt on itse asiassa koonnut tähän tarvikkeita, ja näillä pystyy tekemään kaksikin kaasuihin liittyvää työtä. Toinen työ tässä on semmoinen, että haetaan joko ulkoa lunta tai sitten voidaan käyttää jäätä. Laitetaan se astiaan ja sitten laitetaan siihen muovipullo siihen astiaan. Ja nyt kun ruvetaan käsillä lämmittämään sitä muovipulloa, niin siellä se kaasu lämpenee ja me saadaan kolikon pomppaamaan siitä pullon päältä. Eli laitetaan siihen pullon suun päälle kolikko, ja kun tämä kaasu sitten lämpenee siinä pullossa, niin se kolikko pomppaa. Mikä on sitten oppilaista hyvin hauskaa yrittää saada se kolikko pomppaamaan, ja voi miettiä sitten kaasujen ominaisuuksia, että mitä tapahtuu tilavuudelle, kun lämpötila muuttuu. Ja jos haluaa ihan tutkia ylipäänsä sitä, että onko ilma-ainetta, niin voi tehdä semmoisen kokeen, että laittaa kuppiin paperitupon ja sitten laittaa yhteen astiaan vettä ja laittaa sen astian, missä oli se paperituppo, niin siihen vesiastian väärinpäin ja huomataankin itse asiassa, että loppujen lopuksi se paperi ei kastu. Eli sillä voi havainnollistaa oppilaille, että ilmakin on ainetta. Viidentenä esimerkkinä meillä on tämmöinen tiheystutkimus. Ja tässäkin on itse asiassa koottu nyt pari erilaista työtä. Eli kuvassa näkyy tuommoinen lasi, missä on vettä ja öljyä. Eli voidaan katsoa, että mitä tapahtuu, kun kaksi tämmöistä erilaista ainetta sekoitetaan. Nähdäänkin, että se öljyä siihen pinnalle kellumaan, ja tässäkään nyt ei tarvita suurempia välineitä, jos öljyä saa vaan koulu ostettua, niin se riittää. Toinen idea on tehdä esimerkiksi tämmöisiä sokerisateenkaaria, mitä täällä kemialuokkakadoliinissakin on paljon tehty lasten kanssa. Eri laitetaan erilaisia liuoksia, erivärisiä liuoksia, ja väriaineita voi ostaa esimerkiksi ihan ruokakaupasta. Ja näihin erivärisiin liuoksiin sitten liuotetaan eri määrä sokeria. Ja ne, missä on eniten sokeria, niin ne liuokset sitten painuu sinne alas. Ja voidaan tehdä semmoinen sateenkaari vaikkapa koeputkeen tai lasiin. Tai itse asiassa tämän voi myös tehdä niin, että on vaikka mehuja, missä on eri määrä sokeria, ja koittaa tehdä semmoisen kerrosjuoman, mikä on sekin yleensä oppilaisten mielestä aika hauska yrittää saada ne aineet kerroksittain. Kuudentena esimerkkinä on tämmöinen kiteytys. Ja tässä on useita vaihtoehtoja, mutta jos on käytössä vedenkeitin, voi keittää vettä ja laittaa sinne sitten suolaa ja saada se suola sitten kiteytymään. Ja toisessa ohjeessa käsketään myös laittaa suolan jakoon sitten hieman etikkaa ja näin sitten niitä suolakiteitä saadaan muodostettua. Eli tässä oli näitä esimerkkejä, mitä olin tänne koonnut. Ja nyt aika monissa näissä ohjeissa käsketään käyttää esimerkiksi keitinlaseja tai vastaavia lasisia kippoja, niin hyvin voi käyttää esimerkiksi tyhjiä vauvanruokapurkkeja
Niitä on suhteellisen helppo saada ja ne kestää kuumuutta melko hyvin. Ja nyt opettajien kanssa täydennyskoulutuksessa ollaan koottu tämmöinen lista, minkälaisia tarvikkeita alakoulun fyketunneilla voisi tarvita. Ja tässä on nyt hyvin paljon erilaisia. Ja luulisi, kun nämä ostaa, niin varmasti sitten aika pitkälle pääsee. Tässä on joitain semmoisia, mitä pystyy korvaamaan kyllä näitäkin. Eli esimerkiksi puhutaan mittalaseista, että olisi hyvä olla semmoisia, mistä näkee, että kuinka paljon sitä ainetta sinne mahtuu. Mutta jos haluaa ylipäänsä vain jonkun lasisen asteen, niin tosiaan voi käyttää niitä vauvaruokapurkkeja sitten siinä. Eli tästä voi lueskella sitten, että minkälaisia tarvikkeita opettajan mielestä siellä koulussa voisi tarvita. Raaka-aineista sen verran, että esimerkiksi etikka, sokeri, leivinjauhe, ruokasoodat, sitten nämä indikaattorit, öljyt, saippua, tämmöiset aineet on semmoisia, mitä olisi hyvä olla. Maidosta voi tehdä esimerkiksi muovia etikan kanssa. Tyypillinen mentos-kolajuoma koe, jos haluaa semmoisen tehdä, niin semmoisia voi ostaa. Eli näitä on suhteellisen helppo sitten hankkia. Ja mitä on itse katsonut noita ohjeita netistä, niin aika paljon saa kokeellisuutta tehtyä hyvin yksinkertaisilla välineillä, koska se ajattelun tukeminen on niin tärkeä asia tässä opiskelussa, että sinne ei välttämättä mitään monimutkaista tarvitse, että kiinnitetään huomio siihen, että mitä me oikeasti niistä asioista opitaan. Ihan tavallisilla aineillakin pystyy sitä kemiaa opiskelemaan. Seuraavaksi vastata muutaman kysymykseen. Täällä kysytään, että saammeko diat jälkikäteen esimerkiksi sähköpostitse. Eli tämä esityshän laitetaan sinne nettisivuille www.lumo.fi/kemma. Eli esitys löytyy sieltä. Sitten kommentoitiin, että hyviä esimerkkejä eikä tarvita välttämättä mitään erikoisvälineitä. Kyllä, juuri samaa mieltä olen. Sitten kysytään, että onnistuuko esimerkiksi sokerisateenkaari alakoulujen oppilaiden ryhmissä vai vaatiiko sen verran tarkkoa, että opettaja tarvitaan koko ajan? Tänään tein itse asiassa ykkösluokkalaisten kanssa sokerisateenkaarin ja onnistui erittäin hyvin. Yhtenä päivänä tein opettajaryhmän kanssa ja heillä se ei sujunut läheskään niin hyvin kuin näillä ykkösluokkalaisilla, eli ihan hyvin voi antaa heidät itse kokeilla, koska on ihan turvallisia aineitakin käytössä, niin varmasti onnistuu. Täytyy vaan sanoa, että miten se pipetti toimii. Eli jos sieltä ruiskauttaa kauhean voimakkaasti sitä ainetta, niin sitten ne aineet menee sekaisin. Että kun sitä harjoittelee sitä pipetin käyttöä, niin onnistuu varmasti. Sitten kysytään, että kuinka laajan ja millaisen koulutuksen luokanopettaja saa kemian kokeellisuuteen liittyen? Tällä hetkellähän luokanopettajien opintoihin kuuluu se pakolliset 3 opintopistettä. Halutessaan saa lukea 6 ja voi myös tulla tänne kemialaitokselle lukemaan enemmän. Suurin osa käy sen 3, osa saattaa syventyä, käy sen 6, mutta harvoin sen enempää. Ja siinä 3 opintopisteen kurssilla on luentoja ja sitten on tämmöisiä käytännön harjoituksia. Eli on esimerkiksi yhdellä kurssilla opettajan kanssa tehnyt tämmöisiä töitä. He teki siinä aikana ehkä 6 kokeellista työtä liittyen juuri näihin alakoulun aiheisiin. Ja oikein hyvin se silloin kyllä näytti sujuvan. Ja opettajat sai siitä semmoista varmuutta, että he uskaltaa koulussakin näitä töitä oppilaiden kanssa tehdä. Tämä varmasti vaatii jonkun verran sitten opettaja aikanaan näitä kokeiden selvittämistä ja kokeilua työelämässä. Mutta niinhän se menee meillä muillakin, että paljon asioita opitaan sitten työuran aikana. Olisiko vielä muita kysymyksiä?
kirjoittelemassa. Tuleeko tuo vinkkejä ja linkkejä PDF myös Luman sivuille, kun sitä on tästä esityksestä vaikea lukea kokonaisuudessaan? Joo, itse asiassa se löytyy sieltä jo. Eli www.luma.fi/Kemma ja sieltä löytyy täydennyskoulutusten materiaaleja. Eli se on semmoinen tiedosto, mikä on aikaisemmin jo koottu ja se on siellä meidän internetsivuilla kyllä. Eli sieltä voi katsoa niitä tarvikkeita ja sitten jos tulee jotain kommentteja niihin liittyen, niin voin sitten vaikka sähköpostilla vastata jaana.herranen@helsinki.fi. Eli lista on semmoinen, mikä on koottu yhdessä opettajien kanssa heidän kokemuksistaan, mitä siellä alakoulussa on hyödyllistä käyttää. Vapaasti ideoita kannattaa myös kerätä internetistä. Varsinkin englanninkielistä materiaalia löytyy kyllä todella paljon. Jos googlettaa vaikka, että Chemistry Activities for Kids, löytyy erilaisia töitä, mitä pystyy, varsinkin just ruokasoodaan ja etikkaan liittyen, löytyy useampia erilaisia kananmuniin, maitoon. Eli jos on yhtään aikaa ja viitseliäisyyttä, niin varmasti niistä saa sovellettua omaan tarkoitusta varten hyviä töitä. Vieläkö tulee kysymyksiä kokeellisuudesta? Löytyy vielä se tiedosto, minkä aikaisemmin näytin. Ja tänne itse asiassa alkuun on myös koonnut jotain tämmöisiä linkkejä. Se on samassa tiedostossa, niin sieltä löytyy myös jotain nettisivuja, mistä voi löytää lisää materiaaleja. Ja osa, niin kuin näkyy, niin noista nettisivuista on englanninkielisiä. Varsinkin niistä niitä töitä löytyy hyvinkin. Jotain videopätkiä voi myös näyttää oppilaille, jos työ on sellainen, että opettaja haluaisi demonstraationa sitä näyttää. Esimerkiksi Heurakan sivuilta, kun semmoinen kuin Teija testaa, niin löytyy paljon mielenkiintoisia videoita. Vielä on pari minuuttia aikaa kysyä kysymyksiä ja sitten päättyy tämä webinaari. Voin vielä tässä, jos mietiskelette kysymyksiä, niin esitellä paria tämmöistä kirjaa. Eli esimerkiksi tämmöinen on ilmestynyt Tutkivaa luonnontiedettä alakouluille ja Tuula Asunta on tämän toimittanut. Ja tämä on itse asiassa aika paksu. Täältä löytyy suuri määrä erilaisia kokeellisia töitä nimenomaan alakoulun opetusta varten. Ja täällä on erityyppisiä nimenomaan tutkimuksellisuuteen liittyviä töitä. Ja huomioon erityisesti siinä, että ei lähdetä vaan tekemään käytännössä, vaan myös mietitään, että mitä tästä halutaan oppia. Löytyy myös tämmöisiä oppaita. Tatin Eevi ja Eemeli Tiedemaassa, missä on hauskoja tarinoita ja niiden avulla sitten kemiaa opiskellaan. Tiedemaassa tapahtuu kummia. Tiedä häntä avain ihmettelyyn, joka on sitten, tässä on esimerkiksi Kerhokeskus ja Kemian teollisuus YMS ollut kokoamassa näitä oppaita. Eli myös suomenkielistä materiaalia löytyy jonkun verran. Sitten on pari kysymystä vielä, käydään niitä vähän läpi. Millaisia kokeita suosittelisit ensimmäisen vuoden kemian opiskelijoille jippopajoja varten?
Eli mitkä olisivat helpohkoja suorittaa ja mahdollisimman kiinnostavia näyttöä kokeita tehdä lasten kanssa, kun vielä itse on aika alkutekijässään tuon labrapuolen kanssa. No, esimerkiksi googlettamalla kemioluokka Kadoliin löytyy meidän kokeellisia töitä, mistä voi hyvin katsoa niitä siihen laitettu, että soveltuuko ne alakouluun. Niissä on todella hyvät ohjeet siihen, että miten se työ suoritetaan. Sitten voi googlettaa myös Xenonit. Löytyy semmoinen opas Jenni Vartiainen ja Maija Aksela toimittanut oppaan nimenomaan soveltamaan alakouluun kokeellisia töitä. Jos haluatte jotain esimerkkejä, niin esimerkiksi se sokerisateenkaari, minkä mainitsin, on helppo tehdä ja sen teoriasisältö on myös helppo opettajalle opettaa ja oppilaille ymmärtää. Sitä ainakin suosittelisin. Nuo kaasutyöt, mitä mainitsin, kannattaa myös niitä harkita. Ja varsinkin just nämä kaasujen ominaisuudet jää hyvin helposti opettamatta. Ja siihen ei tosiaan välttämättä tarvita mitään muuta kuin esimerkiksi se vesipurkki, jokin toinen astia, vettä ja paperia. Ja sitten oli vielä tommoinen kommentti, että sain vasta nyt äänen toimimaan. Toivottavasti voin kuunnella esitystä tämän jälkeen. Kyllä, eli webinaari tulee löytymään myös nettisivuilta. Myöhemmin, kunhan sen sinne saamme, niin sen voi katsoa sitten uudestaan sieltä netistä. Vieläkö tulee kysymyksiä?